Teräskolmio Oy, vastuullista metallin kierrätystä yli 50 vuoden kokemuksella. Olemme metalliromun kierrättämiseen keskittynyt yritys, joka toimii Keski-Uudenmaan ja Kanta-Hämeen alueella. Kierrätämme toiminta-alueemme teollisuusyritysten ylijäämämetallin ja maksamme siitä maailmanmarkkinahinnan mukaisesti. Asiakkaitamme ovat myös maatalousyhtymät, julkisen puolen toimijat sekä yksityiset asiakkaat, joille tarjoamme esimerkiksi romuautojen ja öljysäiliöiden noutoja. Kauttamme kulkeva metalli päätyy suomalaisen teräs- ja valimoteollisuuden raaka-aineeksi, joka valmistaa materiaalista uusia tuotteita. Ammattitaitoinen henkilökuntamme, vuosien varrella asiakaslähtöiseksi hioutuneet prosessit sekä moderni ja ympäristöystävällinen kalusto takaavat asiakkaillemme parhaan mahdollisen palvelun. Vastuullisuus ohjaa kaikkea toimintaamme ja tällä pyrimme varmistamaan, että oma liiketoimintamme on kestävällä pohjalla. Haluamme olla mukana hillitsemässä ilmastonmuutosta ja turvaamassa luonnonvarojen riittävyyden seuraaville sukupolville. Ota yhteyttä ja kysy lisää. www.teräskolmio.fi